Tänään päästään tutustumaan siihen, minkälainen laite sitä tuli hankittua rikotun DJI FPV:n tilalle. Ihan ongelmitta ei tämän droneen käyttöönotto kuitenkaan mennyt ja hetki meni ennen kuin lentoon asti oikeasti päästiin. Lähdin intoa puhkuen säätämään uutta droneani ja päivitettyäni firmwaren paritin niin lasit kuin ohjaimenkin droneni kanssa. Tämän jälkeen siirryin tutkimaan kaikkien FPV-drone-pilottien tuntemaa Betaflight-ohjelmistoa. Googlehaut lauloivat ja asetuksia tutkiessa huomasin, että jostain syystä ohjainlinkiksi oli valittu Crossfire. Tämä ei ollut se, mitä hankkimani ohjain tuki, joten vaihdoin sille sopivampaan S-busiin. Hieman hämmästelin tätä asetusta, sillä olinhan ostanut nimenomaan version, missä ei Crossfire-vastaanotinto tullut mukana. Miksi se oli laitettu droneen valmiisiin konfiguraatioihin ohjausvaihtoehdoksi? Ja eihän se ohjain toiminut. Tuntien kiroilun jälkeen sain viimein vastauksen FPV Finlandin Slackissa ongelmaan otettuani tämän valokuvan. Tuohan on Crossfire-linkki, ota se irti. Minulle oli ilmeisestikin lähetetty hyllystä Crossfirella varustettu malli joko vahingossa tai tarkoituksella, kun varastosaldo oli tyhjä siitä, mitä olin tilannut. Tai sitten olin itse mokannut tilauksen. Joka tapauksessa, kun Crossfire vastaanotin otettiin irti, niin yhteys ohjaimen kanssa lähti välittömästi toimimaan. Ja sitten tulikin hirveä kiire päästä tietenkin kokeilemaan, miten drone lentää. Ja en ole koskaan tätä vielä lentänyt. Ihan ensimmäistä kertaa nyt kokeillaan ja katsotaan kuinka tässä käy. No niin, ensimmäinen yritys tällä droneella päättyi siihen, että drone ei lähtenyt lentoon. Mitä ilmeisemminkin oli unohtanut säätää jonkun asetuksen paikalle. Luultavastikin throttle ei ollut oikeassa asetuksessa, joten ei muuta kuin kotia kokeilemaan. No kaasussa ongelma ei ollut eikä edes asetuksissa. Vika oli yksinkertaisesti käyttäjässä. Olin vahingossa pitänyt droneen kääntämiseen tarkoitetun flip-over-moodin, toisaalta nimeltään turtless-moodin päällä, enkä tajunnut ongelmaa. Tämän vuoksi propellit pyörivät väärään suuntaan, eikä kaasu tehnyt mitään. Nolon havainnon jälkeen tein vielä kotilattialla testin, että kaikki varmasti toimii oikein, mutta tässä kohtaa päivä oli jo liian pitkällä ja piti odottaa seuraavaan päivään. No niin, sama paikka. Seuraava päivä. Ja tällä kertaa otin mukaan jopa läppäri siltä varalta, että jos asetukset on vähän miten sattuu, niin pystyy korjaamaan paikan päällä, niin ei tarvitse edestakas ajella. Nyt käytännössä kuitenkin täytyy sanoa, että eihän se ollut siitä kiinni, että asetuksessa olisi ollut pielessä, vaan yksinkertaisesti siitä, että en vaan osaa. Ei muuta kuin uutta yritystä sitten vain putkeen. Olin niin keskittynyt kaiken tämän säätämisen jälkeen, että en ollenkaan tajunnut piipityksen olevan päällä ennen kuin myöhemmin lensin lähempää itseäni. Hetken arvottuani sitä, että mihinkään oikein sen piipittimen pistinkään, sain senkin pois päältä. Yksin minun ei tarvinnut lentää, vaan seurannani oli Miika sekä dedikoitu spotteri. Tämän ansiosta sain yhdessä Miikan kanssa keskittyä lentämiseen. Viimeinkin. Kaiken kaikkiaan Roma saa minulta peukun ylös, sillä on hauska lentää ja olen vasta päässyt aivan alkuun sen kanssa.